No niin, morjesta vaan taas kaikille. Se olisi Pro-pilkkiä ja mennään nyt sitten koittaa näitä uusia järviä, niin se olisi 2/3, eli Kortejärvi. Kyllä. Ja tässä välissä Hakalehdolle terveiset niistä vinkkeistä, niin katsotaan mitä me ei saada niillä aikaa. Juuri näin. Lunta vähän sateelee, mutta ei mennäänkö mennäänkö tuohon oikealle vai tuonne kauas vasemmalle? Niin juu, tää onkin vähän jännä. Pienelle järvelle vai isolle? Niin. Vai sitten tuohon jokeen? Niin. No, se on hakuammuntaa. Mä aloitan tästä. Tästä joesta. Okei. Mä voisin ottaa testinä sitten oikeen puolimmaisen. Joo. Sitten vielä se, että mennäkö syvänteeseen vai matalaan. Semmonen puoliväli on ihan hyvä. Puoliväli rouvi. Niin. Haukia täältä se kuulemma pitäisi nousta. Niin. Odotukset on korkealla. Aa. Tässä ei aina kun vielä vaihdetaan vapaa. Täältä tuli eka ahvena. Noni. Ja lisää. Ai, iso vei pilki, se oli nyt se hauki sitten. Mä tuun sinne sitä äkkiä. Heti vei, voi, paska, ois pitänyt uskoa suoraan. Niin. Ja siihen kulta siipeen, mitä mä vähän aavistelin. Mm. Oi voi voi. Näin, tässä käy. Niin. Ei, tonne. No niin. Särki. Täällä jäädä toho. Jeessä. Nyt ei kannata sitten tehdä sitä virhettä, mitä sä, minkä sä viimeksi teit. Eli lähit liian myöhään. Juu. Nyt se pitää muistaa. Niin, ainakin se 2 minuuttia. Jep. Tai no, nyt ollaan niin sen verran lähellä, että... Niin, no. No joo. Heti nappas. No ne. Särki. Onks sulla se kultasiipi kanssa? Ei. Ilmato. Okay. Mä koitan nyt tuolla kultasiivellä. Juu. Ja tuolla toisella vavalla. Niin siirrät sen siihen vahvempaan vai? Ei, kun mä koitan tällä heikommalla vielä. Ai. Noni, nyt nappas. Jaa, joku pieni. Okei. Ahven. Ihan saa kiskoa. Kyllä mäkin tästä jo 3 saan. Joo. Sattu nyt säkä ja löytyi heti hyvä paikka. Kyllä. Voisko ottaa pari kertaa tällä pienemmällä vavalla tätä kultaista pystypilkkiä sitten vaihtaa sitä tuohon. Joo. Vahvempaa. Joo, ennen kuin nappaa se hauki sieltä ja vie. Niin. Nyt nappas. Ei, joku pieni. Ahve. Melkein jo luulit. Elää pelottele. Näykkii vaan. Joo. Se voi olla särki. Niin. Vai ahven. Ahven tuli taas. Joo. Koko aika saa kiskoa täältä ylös. Mm. Hyvällä tahdilla tulee kyllä. Oh. Onko sulla surviaisen toukka? Oh. Tuliko sillä se hauki melkein? Joo, siihen tarras. Oh. Ja se varmaan... Niin. Oletetaan ainakin, että se oli hauki. Joo. Ja nyt jotain vähän isompaa. Sorva. Hauki! 3-4-4. Noni. Sieltä. Onks sulla monta ahventa jo? 6. No. Paljon sulla? 9 chibaletta. Joo. No. Jos mä menisin tonne reunaan. Ei, mä menin liian reunaan.
Hei vittu! Eihän tässä rupeet tän nimekskään. Se on varmaan saman verran nyt, mitä, tai missä mäkin äsken pilkin. Ja nyttenkin itse asiassa. Ihan semmonen jämä. Juu. Kyllä siitäkin voi nousta. Voi, mut ei. Kyllä oikeesti äskenkin tuli tosi hyvin. Niin. Niin, no joo. Mä koitetaan tästä. No. Vielä kun nappais semmonen kunnon hauki tähän loppuun, niin oi että. Se olis kyllä ihan tota niin hyvä homma. Sepä se. Se olisi elämää. No nyt nappas joku. Noni. Varmaan ahve, jouu. Pitäisikö mennä koittaa siihen, mihin mä kairasin? Sittupsi ottaa. Paahan testate. Ei mitään. Ja se viipmaro. Noni. Hyvä. Lumisadekin lakkas. Joo. Nyt nappas. Jaa, ahve. Ne on joku isompi. Hauki! 298. Ai. Kaks haukea jo. Nice. Kyllä hakalehtoa vaan ties. Kyllä. Itselle ei tullut yhtään haukeen. Joo, no. Ehkä sieltä vie nasahtaa. Niin, tarvii kumminkin kohta lähteä. Jep. Juu, ettei vaan nyt käy. Niin. Mä pelaan kyllä nyt niin varman päälle, että mä lähden menee. Sama juttu. Yhtä aikaa. Joo. Jaa, se punnituspaikka alkaakin tosta. Jaa, juuhuhu. No, on se hyvä pelata varmaan päälle tosiaan. Oo. Yksitoista kalaa. No. No, ihan jees, ihan jees. No, sit chillataan melkein minuutti. Joo. Mikäs täällä oli? Mixile. Tuo vielä kököttää. Joo. Niin on juu tuo. Tuleekohan se punnalle ollenkaan? Ei varmaan. Sillä on vaan yhdet jäljet. Se on ollut tuolla samalla reijällä koko ajan. No mikäs siinä? Niin. Mihin se äijä menee? Vaan kulutan aika. Alright, hei lähetään. Kerkiin mä juosta tän talon ympäri. Kommentti kerki. Oliks toi semmonen saunalenkki? Oli. No niin, sit jännätä. Oi. Suurin kala. Jaa. Joo. Ihan kivasti tuli kalaa kyllä. Täytyy ottaa kyllä tää mappi joskus uudestaankin ja koittaa vähän muita paikkoja. Niin tarvii. Siitä joesta ei kyllä tullut yhtään mitään. Mä menin siihen ensimmäisenä. Niin, aivan. Sen pienen lammen siellä vasemmalla voisi käydä testaa. Juu. Täytyy. Kyllä. Jees. Ei kai. Ei muuta kuin ensi kertaa. Kyllä, näin tehdään. Yes, se on moro. Se on moro.